Olen Rami Ratvio, yliopisto-opettaja Kestävyystieteen instituutti Helsosista ja yliopistopedagogiikan keskus Hypestä. Seuraavan 10 minuutin aikana tarkastelemme kaupunkien sosiaaliseen kestävyyteen liittyviä kysymyksiä erityisesti 3 käsitteen kautta. Sosiaalinen polarisaatio, alueellinen eriytyminen ja segregaatio. Tarkastelemme lyhyesti myös kaupungistumista ilmiönä sekä siihen liittyviä yhdyskuntarakenteellisia muutoksia, erityisesti eurooppalaisissa ja angloamerikkalaisissa kaupungeissa. Lopuksi pohdimme, miten ratkaisut, miltä ne voisivat näyttää, erityisesti segregaatioon liittyvissä kysymyksissä. Kaupungistuminen on globaali megatrendi. Se on edennyt viime vuosikymmeninä nopeasti. Koko maailman väestöstä jo yli puolet on kaupunkilaisia. Kaupungistumisaste on suurin kehittyneissä maissa, mutta kaupungistuminen on nopeinta kehittyvissä maissa. Megakaupunkeja, joissa populaatio on yli 10 miljoonaa, on nyt 26 kappaletta, joista 5 suurinta Aasiassa. Kaupungit ovat myös erilaisten riskien näyttämöitä. Erityisesti suurkaupungit ovat herkkiä luonnonriskeille, kuten tulville, myrskyille ja muille paikallisille hazardeille. Toisaalta ympäristöriskit, kuten ilmansaasteet tai globaali ilmastonmuutos, aiheuttavat haasteita kaupungeissa. Sosiaaliset riskit kaupungeissa voivat liittyä esimerkiksi segregaatioon, nopean väestönkasvun ja huonojen elinolojen tuottamiin riskeihin, konflikteihin tai rakennettuun ympäristöön. Jotta kaupunki olisi resilientti, eli sillä olisi hyvä kyky sopeutua ja toimia joustavasti häiriötilanteissa sekä toipua ja kehittyä niiden jälkeen, tarvitaan tietoa riskien vaikutuksesta kaupunkirakenteeseen. Monet rakennettuun ympäristöön ja väestörakenteeseen liittyvät muuttujat ennustavat hyvin sosiaalisia riskejä, kuten turvattomuutta ja rikollisuutta. Minkä tyyppisiä fyysisen ja sosiaalisen rakenteen muutoksia eurooppalaisilla ja angloamerikkalaisilla kaupunkiseuduilla on tapahtunut viimeisen 100 vuoden aikana? Keskeiset rakenteelliset muutokset ajoittuvat teollistumiseen 1800-luvun alkuun. Tällöin kaupungin ytimenä oli tiivis ja toiminnoiltaan sekoittunut kauppiaiden ja käsityöläisten keskusta. Teollistuminen lisäsi työpaikkoja kaupungissa ja vähensi työpaikkoja maaseudulla. Nopea väestönkasvu alkoi maaseudun asukkaiden muuttaessa kaupunkeihin. Raideliikenne mahdollisti työn ja asumisen alueellisen erottamisen ja esikaupungin saavutettavuus parani. Kulutuskykyisen keskiluokan kasvaessa esikaupungistuminen käynnistyi laajemmin 1900-luvun alussa. 1900-luvun alussa Yhdysvalloissa ja myöhemmin Euroopassa moottoritieverkosto ja autoistuminen mahdollistivat nopean saavutettavuuden esikaupunkiin ja kaupunkiseudun leviämisen. Teollisuus ja uudet palvelualan työpaikat alkoivat siirtyä liikekeskustasta kohti reunoja ja kaupunki alkoi muuttua monikeskuksiseksi. Yhdysvalloissa keskiluokalle rakennettiin esikaupunkia autoriippuvaisena pientalomattona ja kantakaupungin asema heikkeni. Euroopassa kantakaupungin asema pysyi kuitenkin vahvana. 1960- ja 80-lukujen nopea esikaupungistuminen tapahtui rakentamalla joukkoliikenteellä keskuskaupunkiin kytkeytyneitä kerrostalolähiöitä. Pohjoismaissa kaupungistuminen alkoi muuta Eurooppaa myöhemmin, ja kaupunkien suunnittelu on alusta alkaen ollut mahdollista seudullisesti. Alakeskukset rakennettiin nauhamaisesti raideyhteyksien varaan kaupunkikeskustan ulkopuolelle. Lähiöt rakennettiin betonielementtikerrostaloina irti tiiviistä yhdyskuntarakenteesta. Suunnittelu ohjasivat ajatukset tehokkuudesta, rationalisoinnista ja standardoinnista, esimerkiksi rakentamalla rakennusliikkeen kunnan kanssa tekemällä sopimuksella aluerakentamisperiaatteella. Työpaikkojen ja palvelujen suhteen lähiöt olivat riippuvaisia keskuskaupungista. Pohjoismaissa julkisen asuntotuotannon rooli on ollut vahva. Pääkaupunkiseudulla esimerkiksi lähiöiden rakentaminen perustui omistus- ja vuokratalojen ja myöhemmin korttelitasoiseen sekoittamiseen. Fyysisen ja sosiaalisen rakenteen muutokset ovat olleet voimakkaita 2000-luvulle tultaessa ja näkyvät myös Helsingin seudulla. Yhteiskunnallisena muutoksina taustalla ovat valtion ja julkisten toimijoiden roolien muutokset, yksilöllistyminen, kuluttamisessa tapahtuvat muutokset, tarpeista toiveisiin, talouden globalisaatio, teknologian mahdollistama tilan ja ajan tiivistyminen, eli käytännössä liikkumisen nopeutuminen ja lisääntyminen. Kaupunkiseudut leviävät ja muuttuvat monikeskuksisiksi. Esikaupunkialueiden reunat eivät ole toiminnallisesti yhtä riippuvaisia keskuskaupungista kuin ennen. Yhdyskuntarakenne on tiivistynyt keskuksissa täydennysrakentamisen myötä ja hajautunut reunoilla.
Kaupunkimaiset toiminnot hakeutuvat tieverkon uusiin henkilöautolla hyvin saavutettaviin saavutettavuushuippuihin, kehäteiden solmukohtiin, jonne on rakennettu uusia kauppa- ja vapaa-ajan keskuksia. Lähiöiden asema asuntomarkkinoilla vaihtelee niiden sijainnin mukaan. Yhteiskunnan kasvavat sosiaaliset erot ovat alkaneet näkyä alueellisena eriytymisenä, esimerkiksi Helsingin seudulla 1990-luvulta 2000-luvulle tultaessa. Globaali talouskehitys ja talouden rakenteelliset muutokset, esimerkiksi siirtyminen tietointensiiviseen työhön, näkyvät globaalisti muutoksina sosiaalisessa rakenteessa, kuten kasvavana taloudellisena polarisaationa tulojakaumassa, jossa alin ja ylin tuloluokka kasvavat. Toisaalta on havaittu tapahtuvan professionalisaatiota, eli työssäkäyvän väestön koulutustason ja ammattiaseman nousua. Sosiaalinen erilaistuminen selittyy siis sekä globaalien että paikallisten prosessien kokonaisuutena. Esimerkiksi Suomessa hyvinvointipolitiikalla, kuten verotuksella, hyvinvointipalveluilla ja sosiaalisella sekoittamisella, eli sekoittamalla eri hallintomuotoja, on tasattu sosiaalisia ja alueellisia eroja. Yksinkertaisesti voidaan sanoa, että asuinalueet eriytyvät taustoiltaan erilaisten ihmisten muuttaessa erilaisille asuinalueille. Eriytymisellä voi olla sekä kielteisiä että myönteisiä seurauksia, joiden korostuminen riippuu paikallisista olosuhteista. Alueellisen eriytymisen 3 yleisintä muotoa ovat demografinen eriytyminen, jossa iältään ja elämänvaiheeltaan erilaiset ihmiset sijoittuvat erilaisille alueille. Toiseksi sosiaalinen eriytyminen, jossa tulo- ja koulutustasoltaan tai ammattiasemaltaan erilaiset ihmiset sijoittuvat omille alueilleen. Ja kolmantena etninen eriytyminen, jossa etniseltä taustaltaan toisistaan eroavat ryhmät sijoittuvat omille alueilleen. Usein nämä muodot kytkeytyvät toisiinsa. Esimerkiksi maahanmuuttajat ovat usein uuteen maahan muuttaessaan tyypillisesti ikärakenteeltaan muuta väestöä nuorempia, muodostavat uudessa asuinmaassaan etnisen vähemmistön, ja usein he ovat myös ensimmäisinä vuosina tulotasoltaan matalampia. Segregaatiolla puolestaan tarkoitetaan yleensä alueiden eriytymistä ilman asukkaiden todellisia valinnanmahdollisuuksia, epätoivottavaa sosiaalista eriytymistä ja huono-osaisuuden alueellista kasautumista. Esimerkiksi sosioekonominen polarisoituminen sekä alueelliset erot asuntokannassa voivat tuottaa ja ylläpitää muuttoliikkeen valikoivaa suuntautumista ja alueellista eriytymistä. Tutkimuksessa puhutaan usein polkuriippuvuudesta, jossa aiemmin muodostuneet rakenteet ylläpitävät kehityksen suuntaa. Mittareina käytetään tulo- ja koulutustasoa sekä syrjäytymistä ja sosiaalisten ongelmien kärjistymistä, kuten pitkäaikaistyöttömyyttä, sosiaalivun saamista, asukkaiden terveydentilan heikentymistä, järjestyshäiriöitä ja rikollisuutta. Segregaation piirteet näyttäytyvät usein jyrkimpinä, kun niitä tarkastellaan pienimmillä aluerajauksilla, esimerkiksi korttelitasolla. Tämä tekee viime kädessä erilaisten segregaation raja-arvojen määrittelystä myös poliittisia kysymyksiä. Alueilla, joilla ratkotaan segregaatioon liittyviä haasteita, tarvitaan usein myös parannuksia rakennuskannassa. Esimerkiksi alueen talotekniikka ei välttämättä täytä nykyisiä ekologisia vaatimuksia, tai alue ja sen arkkitehtuuri ei ehkä ole enää vetovoimainen seudullisilla asuntomarkkinoilla. Ja ennen kaikkea on kuitenkin huolehdittava myös alueen nykyisten asukkaiden hyvinvoinnista. Ratkaisut riippuvat usein alueen sosiaalisesta ja yhdyskuntarakenteellisesta asemasta ja vaativat monialaista yhteistyötä. Eräitä esimerkkejä tästä ovat asuntokannan sosiaalinen sekoittaminen, poliittisin toimenpitein ja kaavoituksen keinoin, alueen rakennuskannan kehittäminen, lähidemokratian ja sosiaalivun lisääminen alueella, alueen koulujen tukeminen sekä alueen imagon parantaminen muilla tavoilla. Parhaat käytänteet ovat siis usein aluesidonnaisia ja niihin tarvitaan monialaista osaamista. Opiskelemalla kaupunkitutkimusta voit olla ratkaisemassa näitä kaupunkeihin liittyviä kestävyyskysymyksiä.